Good afternoon, sirs. I want to seek asylum in Finland. You are not the first one, Mr. Kali Dali. Ajattelin vaihtaa alaa. Mille alalle ajattelit siirtyä? Olen aina pitänyt ravintoloista. Nimi pitäisi ainakin saada. Valdemar. Kutsuvatko ystävänne teitä Valloksi? Minulla ei ole ystäviä. Tuo palauttaa aamulla. Katsokaa, että pysyy sisällä. This is my bedroom. No way. Mä skulan, tää delaa. Turkea tarina Kalella. Mä pelaan, eikä kelaa. Here is water. Jos säkäkään. Kalella on hankittava paperi. Eikä ne. Khalid Hussein. Male or female. I don't understand humor. Mut ei sörkkaa, must koskaan vege saa. Silloinkaan. You might be wiser, but I'm older.